Hei, Ganesia on pyydetty paljon ja tässä sitten nyt tulee. Rock and roll on mun mielestä päivä päivältä vähän niinku häilyväisempi termi, että sitä käytetään vähän kaikenlaista musiikista, mikä on ihan hyvä, turhasta alkaa niinku liikaa lokeroimaan, mutta jos miettii rock and rollia täysin niinku siinä puhtaimmassa muodossaan, niin tää on mun mielestä just sitä rock and rollia. Mun oma Harry Gaines-diggailu alkoi ala-asteen viidennellä luokalla, kun kuulin I Will Stay-kappaleen. Siinä oli helpot kolme sointua ja helpot englanninkieliset sanat, minkä takia sitä oli helppo alkaa sitä itsekin soittelemaan. Sitten myöhemmin kuunteluun tuli myös nämä muut diskografian peruspilarit, mutta vasta nyt tämän videon myötä mä kunnolla oikein paneuduin tuohon Ganeksen musiikkiin, niin eiköhän lähdetä hommiin. Ganesissahan on lähtökohtaisesti kolme soittajaa. Remu Aaltonen, rummut, Kisse Häkkinen, basso. Ja kolmantena perustajajäsenenä oli kitaristi Ile Kallio. Sitten vähän vuorotellen Kallion kanssa kitarassa oli Albert Järvinen. Ja sehän on ihan faktaa ja yleistietoa, että Albert Järvinen on jumala. Joo. Ja mä en näillä sormilla kuunaan kykenis samanlaiseen shredaamiseen kuin Järvinen, niin sen takia videolla kuullaan nyt vieraileva soittaja. Meillä on hyvä ystävä Jani mukana soittamassa kappaleen soolon. Ja jos sulla ei ole siellä Jania jelppaamassa, niin ei hätää kuulkaas, koska apua löytyy yhden klikkauksen päästä. Tuosta alhaalta löytyy linkki rockway.fi-sivustolle ja sieltä löytyy 30-osainen In the Style of Albert Järvinen videokurssisarja. Siinä ei pelkästään opita soittamaan Albert Järvisen tyylillä, vaan myös käydään läpi miehen historiaa ja soittokamojakin. Ja Rockwayn kurssiinhan ei kuulu pelkästään tuo videosarja, vaan siellä on kaikki tabit ja taustaraidat ja muut ladattavissa, niin aika kova. Ja muutenkin videoaiheeseen liittyen Rockwellta löytyy Remun haastattelu sekä Ile Kallion tarinointia muutaman jakson verran, jos haluaa perehtyä syvemmin. Alla olevasta linkistä siis heti miten Rockwayn ilmainen kokeilu käyntiin. Sävelessä ei nyt tosiaankaan tarvitse keksiä pyörää uudestaan, eli ihan vanhoilla pyörillä, vanhoilla Hot Wheelsillä mennään. Jos vaikka Chuck Berry on käyttänyt samaa sointukiertoa aiemmin, niin ollaan ihan oikealla jäljillä. Yksi simppeli sointukierto, mitä Ganesh käytti vaikka My Sweet Lily-kappaleessa, on toi Googlen mukaan se on 50s chord progression, eli ihan oikealta kuulostaa. Do you remember still the night? When you left me crying, Bourbon Street, watching my baby, you don't know me, pretty baby. Turn him around, do you wanna dance and hold my hand? Moving down the block, trying to find the rocking ballet. Mutta vielä enemmän ne käytti tämmöstä toista sointukiertoa. Googlen mukaan se on 12-bar blues-sointukierto. Ganesilla on näitä 12-bar blues-kappaleita aika paljon. Hyvä tapa tunnistaa ne on silleen, että koittaa laulaa Elvistä siihen päälle ja katsoo, sopiiko se. Well, you ain't got no rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't got no other hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't got no rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog. Eli toimiviksi testatut sävel- ja sointumaailmat vaan kehii. Hey, my pretty girl, and help me now. I'm
ensimmäistä kertaa tämän videosarjan historiassa tehdään biisi englanniksi. Miksi te laulatte englanniksi? Eikö suomi sovi rockiin? Se sopii paljon paremmin meidän tyyliin laulaa englanniksi. Mistä se johtuu? Se istuu paljon paremmin siihen musaan. Hurricanes oli ensimmäisiä kansainvälisten menestyneitä suomalaisia yhtyeitä. Ja just semmoinen maailman meininki, ja etenkin Yhdysvallat saa kuulua siellä hyvin siellä sanoissa. Ja just vaikka amerikkalaisia paikan nimiä on hyvä luetella siellä. Ja muuta semmoista jenkkisanastoa, niin kuin vaikka peanut butter tai Cadillac, hyvä mainita siellä. Ja tää on just tämmöistä amerikkalaista rock-kieltä, että se meinaa sitä, että otetaan vaan verbien perästä toi G pois, eli tulee paljon coolimpi fiilis siihen sanaan. Legendaarisestihan Kisse Häkkinen kirjoitti nämä sanat fonettisesti, että Remu sitten ties, miten nämä sanat pitää lausua. Ikonisesti hetkessä sävelletyn Gedeon kappaleen sanoista puhutaan, että ne on semmoista eräänlaista rock-esperantoa, että se on se vaan kokoelma fraaseja ja sanoja, mitkä ei sitten meinaakaan mitään. Eli ei mitään sen isompaa sanomaa. No jos nyt alettaisiin sitten etsiä sitä sanomaa musiikista, sanotaan, että Hector arvostelee yhteiskuntaa, Isokynä arvostelee tuollaista sovinnaisuutta, Juise arvostelee ihmisten ahdasmielisyyttä, onko teillä jotain samanlaista sanomaa kuulijoille? Ei oikein. Vai onko? No ei meillä ole mitään semmoista sanomaa. Se on vaan niinku se sanoma, se musa. Silleen, että näkee, että niillä on hyvä fiilis jengille. Niin kuin puhuttiin tuosta foneettisesta englannin kielestä, niin myös toi englannin lausuminen voi olla semmoista vähän fiilispohjasta. Myöskin kun meininki on näin kova, niin laulamisen ja semmoisen niinku melodisen huutamisen rajapinta on aika häilyväinen, ja myöskin niinku ihan puhtaita huudahduksia siellä saa olla seassa. Uno! Ja toi liidilaulajahan voi vaihtua. Useimmiten se on Remu, joka laulaa liidiä, ja sitten Kisse laulaa taustoja. Mun hyvä ystävä Anssi sanoi likimain 2 vuotta sitten kovana Guns-fanina, että kun tää video vääjäämättä tulee, niin jos hän pääsee laulamaan noita Kissen taustoja, niin hän leikkaa pois ikonisen partansa ja hankkii tommoset Kisse Häkkisen pulisongit tilalle. Ja no, niin siinä kävi, ja tässä kappaleessa on nyt siis vieraileva taustalaulaja. Elikkä näillä eväillä sitten vaan näistä teet biisin. We'll be right back.
Joo, kiitos kun katsoit. Käy klikkaa itsesi tonne Rockwayn ilmaiselle kokeilulle ja käy kuuntelemassa meidän levy Water for Dogs, eli vettä koirille. Kannattaa käydä kuuntelemassa, se on mahdottoman hyvä levy. Ja kiitos kun katsoit. Jes, hei! Rockway on palkittu kotimainen musiikin opetuksen verkkopalvelu, jonka parissa sinäkin voit opetella vaikkapa kitaran tai pianon soittoa. Huippumuusikoiden opastuksen lisäksi tarjoamme käyttöösi kattavan valikoiman nuotteja, tabulatuureja ja taustanauhoja. Aktivoi ilmainen kokeilusi tänään, niin saat käyttöösi koko palvelun ilman rajoituksia. Rockway.fi